Tänään tulette kuulemaan multa hyvinkin erilaisen luennon normaaliin luentooni verrattuna, koska mä tulen puhumaan hieman henkilökohtaisista asioista myöskin tässä näin. Ja mun tarkoitus on luoda jonkinnäköinen pohja ehkä sille, mitä Jaska tulee esittämään teille tuossa iltapäivällä. Mulla ei ihan täysin tasan tarkkaa käsitystä ole siitä, mitä hän tulee puhumaan, mutta joka tapauksessa mä uskon, että nämä luennot tukee toinen toisiaan. Eli se, mitä mä pyrin tänään teille kertomaan, selvittämään, on, että mitä kryptovaluutat ja sitten niihin liittyvät lohkoketjut ovat. Ja sen lisäksi pyritään ehkä pohtimaan, että onko nämä oikeasti jonkin asteinen vallankumous, talousuudistus vai onko nämä mahdollisesti jopa maailman suurin petos. Mutta se, että mä saisin teidät vakuuttuneiksi siitä, että mulla olisi edes minimaalinen pätevyys puhua näistä asioista teille, niin mä uskon, että mun täytyy avata itsestäni sellaisia seikkoja, mitkä tähän asti on ollut aika paljonkin pimennossa tämän mun tube-uran aikana. Mä olen aina omannut suuren mielenkiinnon matematiikkaa kohtaa. Mä en ole matemaatikkona huippulahjakas, mutta sanotaan, että mulla on kyky ymmärtää. Sanotaan, että olen kyvykäs ymmärtämään numeroita ja sitten matemaattisia ongelmia. Ja tämä kyky ja mielenkiinto, niin se on johtanut hyvin moneen asiaan. Esimerkiksi siihen, että mä olen aina ollut kiinnostunut urheiluvedonlyönneistä ja peleistä, joissa ikään kuin pystyy laskemaan todennäköisyyksiä. Sä et pelkästään pelaa säkällä. Ja ne on ollut tosi lähellä mun sydäntäni. Ja siksi mä aion jopa paljastaa teille nyt tässä ihan luennon alussa kaksi sellaista menetelmää, joilla mä olen mahdollisesti itse tehnyt voittoa esimerkiksi urheiluvedonlyönnissä pitkällä aikajanalla. Ja mun täytyy sanoa tässä mahdollisesti ihan vaan sen takia, ja tämä asia täytyy tehdä hyvinkin selväksi, että jo pelkästään Suomen lain takia mikään tässä mun luennossa esittämäni ei ole minkäännäköinen sijoitusvihje tai takavoittoa. Sen takia mahdollisesti. Onko tässä yleisössä ensimmäistäkään, joka on pelannut rulettia tai tykkää ruletin peluusta? Okei, siellä on muutamia. Teille saattaa olla tuttua sellaiset asiat, kun esimerkiksi ruletissa on hyvin tärkeää, että pelaa rulettia systeemeillä, järjestelmillä. Ja yksi niistä systeemeistä on tällainen Martingale-järjestelmä, missä jos veto menee pieleen, niin sitten seuraavalla kierroksella tuplataan panos ja jatketaan sitä saman vedon lyöntiä niin kauan, kunnes tulee osuma. Aina tuplaten seuraavalle kierrokselle panoksen. Eli ruletissa esimerkiksi, jos on tuntematon peli, niin siinä pystyy muun muassa veikkaamaan, että tipahtaako tuo pallo mustalle vai punaiselle alueelle. Siinä on myöskin muita vaihtoehtoja, mutta tämä musta-punainen toimii hyvänä esimerkkinä tässä näin. Jos me nyt mietitään, että me panostetaan vaikka, tuolla lukee initial bet, ensimmäinen alkupanos. Me panostetaan 100 euroa, me lyödään punaiselle, mutta sieltä tuleekin musta. Me jatkamme punaiselle panostamista seuraavalla kierroksella 200 euroa, sieltä tulee edelleen musta, sitten 400 euroa tulee musta. Ja kun me panostetaan 800 euroa, niin tulee punainen ja silloin ruletti maksaa meille takaisin sen meidän lyömämme panoksen kaksinkertaisena. Mikä tarkoittaa sitä, että siihen mennessä meillä on mennyt rahaa siihen 1500 euroa panostuksiin ja me voitetaan 1600 euroa, eli me ollaan tehty tällä rulianssilla 100 voittoa. Ja sitten me aloitetaan taas tämä alusta. No, tämä on sellainen järjestelmä, systeemi, mitä ei oikeastaan sallita enää missään live-kasinoilla. Eli he eivät pidä siitä, että taloa pystyy voittamaan millään tavalla. Tällaisissa järjestelmissä toki on se riski, että esimerkiksi ruletissa on hyvin mahdollista se, että sama, mitä ikinä panostatkaan, niin vastakkainen asia toteutuu 8-9 kertaa peräkkäin,
mikä tarkoittaa, että jos sä pelaat tällaisella Martingale-järjestelmällä, niin sulla täytyy olla panos mietittynä siihen sun pelikassaan verrattuna, silleen, että pelikassa ei lopu kesken. Se on oikeastaan ainoa mahdollisuus, että miten sä tulet häviämään tällaisella järjestelmällä. Joo, tää on ehdottoman hieno ajatus pyrkiä voittamaan sitä taloa. Ja tässä on ehkä se vedonlyönnin salaisuus. Eli tätä pystyy käyttämään vedonlyönnissäkin. Me elin 2010-2011 vuosia, kun edellisessä pitkäaikaisessa työpaikassa niin mä satuin tapaamaan töideni lomassa samanhenkisiä ihmisiä, jotka olivat matemaattisesti lahjakkaita ja hyvin kiinnostuneita urheiluvedonlyönnistä, niin me jalostettiin tästä Martingale-järjestelmästä urheiluvedonlyöntiin toimiva järjestelmä. Ja me valittiin silloin, tai me huomattiin, että se toimii parhaiten eurooppalaisessa jalkapallossa.